Ei, varmaan vähän vähemminkin suriseminen riittää, ihmiset kattoo. Kai ne nyt kattoo muutenkin, Ismohan on mehiläinen. Hei jätkät, nää on mun polttarit ja mä surisen ja pörisen just niin paljon kuin mä haluan. No niin, jätäkkä, meissä myyntihommiin. Mielelläni. Terve! Mä oon Ismo Mehiläinen ja mä teen sulle sun elämästarjouksen. Tässä on mulla mesi, joka on makeampaa kuin vesi. Tätä kun sä nautit, niin lähtee sulta kaikki taudit. Niin nämä taudit tässä niin on vähän niin kuin semmonen kuvainnollinen juttu. Euron tai 2 kun mulle annat, niin avustuksen mun aviokassaani kannat. Oi, kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia. Hei, kunnit näittekö te? Mähän on oikein tällainen tehohyönteinen. Seppo soitti just. Lähetti terveisiä. Aha. Kiitoksia, kiitoksia. Kai sä muistat sanoa Sepolle, että mä oon pistämätön pistiäinen. Mikä? Ismo sai just myytyä eka purnukaan. Kato. No niin, meis jatkaa hommia, että saadaan kaljarahat kasaan. Ismohan näyttää oikein nauttivan tästä. Joo, no eikö se ole tarkoituskin?